suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Onko se vielä jostain olevin? Ei se kyllä oo. Se irti pitäis olla. Ai vittu! Tuosko se sen piikin tökkäsi? Vittu, mikä piikki sillä perkele? Meta. Saatana, mikä piikki. No ne on mukavia. Vittu, mikä piikki ne oli. Rukkaset taisi olla käsi. Niin pitäis olla. Eipä oo rukkas. Ei mulla en omista. Ei oo vaan rukkas. No se on kyllä totta. Näinä aikoina kuin pensa. Kaikki rahat mennä pensa. Niin. Jäsköhän tuonne tunkkeen jotta tätä. Voi vittu. Tupes vuotamaan. Pitääkö lähteä? Pitää lähteä sairaalaan. Se tikillä. Ei meillä ole pensa. Ei ole pensa. Eikä varaa kyllä mennä sinne sairaalaan. Niin. Koska tuota niin. Pitäis olla työtön tai joku vitun sossupummi. Ai niin kuin sä töissä. Ei sitä vittu pääse. Että pääsis tuota niin ilmaisiksi. Niin. Totta. No sitä vartenhan housussa on lahki. Ei on totta. Ne on vielä venäläisiä laastaria. No silloin, vittu, luuletko, että minä uskaltaisin muuten sitä laittaa? Tiedän mikä tauti, jos se suomalainen olisi. Niin. Tässä nyt ei voi olla mitään tautia. Venäläistä apteekista ostettuja. Niin. No vittu, onko meillä joskus ollut varaa josta sun? Suomalaisesta apteekista jättää ostoon. Ei todellakaan. Ei todellakaan. Eikä se tuota tuo kamppari anturi. Ei sen pitäisi ottaa minnekään kiinni. No en tiedä, joku sillä tuntuu purevan. No nythän tuolla töpyllä tässä. Otti kuavu. Niin. Kuavu se laatikko. Niin. No tuota, eikö se pidä? Ja kone. Me kiellän tää oikein. Me pitelen tätä koneet. Joo. No. Noin. Tuossa. Nyt kun vähän nykäisi. Noni. No niin. Se on sinne. Irra. Se tulee tuo turbiini. Tyhjäksi. Tyhjäksi tuota pitää lähteä tuo. Joo. Se helvetti se liina siitä. Eipä se mahdollista. Just. Jonkun, niin se ei tulisi tyhjäksi tuo. Niin, laittaa ton kakkos. Laittaa sen. No. Hyvin jäi. No niin. Joo. Semmonen. Ei vittu, vuotta se mekki. Nyt pitää laittaa. Se mahtuu siihen päälle. Tämäkö se on se turboai? Niin. Selvästi. Tältäkö se tullut se kaikki teho? Selvästi. Kato, kun tää on varmaan meidän hitsu. Niin on näkyy. Ihan selvästi ihan saamasta on näkyy. Mulla on ollut täällä. Venäläisellä puikolla vielä. Hitsumassa, niin. Siinä olisi tuota nakuantureita pari ja tuo hyvin tähellinen tuo. Öljyloukku, mikä se on. Niin. Miten se tämä oli tuota, tässä oli ne, joo, no isot torksit. Tai et on niin iso. Hmm.
Siinä olisi helvetin hyvä vaihteesta joulukin. Aivan helvetin hyvä. Tosi uuvasta. Aivan helvetin halavalla. Tosi uuvasta autosta. Niin. Lähes käyttämätön. Vain 360,000 ajettu. Lähes käyttämätön. No voidaan puhua käyttämättömästä. Volvossahan se on lähes käyttämätön. Niin, voidaan puhua käyttämättömästä käytännössä. Kai ne on tuota. Tässä on tuota, nää poltithan kannattaa säilyttää aina, niin meillä on teillä tämmönen niin sanottu pulttikolo. Ai niin, onko se sama kolo, minne siellä lasket ne jäteöljyt? On. Se on se sama, siellä pysyy kaikki kalliit tuotteet. Tuota, niin. Siitä puheen ollen, niin siinä olisi halavalla hyviä, vähän käytettyä vaihteistoöljyä, niin tuon saisi ihan halavalla, silleen sanottaan, tuota, niin kympillä tuon koko. Joo, no ihan tuo kallis on. Siinä on muutama lehti kaupan päälle. Niin. Lähtisiköhän se tämä siitä? Jolla. Niin tuolla on tuo... Tuonne saisi katon välliin, jotta... Tarvitsetko meidän tätä öljypohjaa saada? Ei. Ei välttämättä. Hetkinen vittu, onko tuolla vielä? Perkele, nämähän se pitää vielä irrottua. Nämä. Se muuten... No vittu, ei se lähde, kun se on tässä se... Siinäkö se sauma? Onko se tuo ylempi on? Tämä ei kun niin pankki. Oot oikein. Ei, mutta... Onko se? On se siinä väkisellä. Ei nuo pultit yllä edes sinne asti. Ei yllä. Ei sitten. Viennä vain. Viennä. Vai onko se lekaalla parempi hakata irti? Moska on se yleensä. Kyllä sitä turppin niin hajota. No, en hajotakaan. Enhän minä sitä... Enhän minä sitä edes tuota liikuttanutkaan. Niin joo. No hyvä. Kato, oho! Mitä sieltä paljastuu? Oho. Mikä sieltä paljastuu? Mikä tämä on? Mitä ne nämä on? Mikä se tuo? Ei minä tiedä, joku tätä. Se on joku joutuva, joka vissi joutuu. Niin. En minä sitä takaisin ainakaan laita. Pois. Tuosta auki noin. Joo. Vittu! Oho, mitä nyt? Mä oon torksi tämmössä. Kyrpi. Oho, niin osa. Oi. Osa. Niin, eihän nää kato erilaisia nuo. Ai niin, niin, joo, joo, kyllä, kyllä. Niin on tuossa kampiakselissakin, kyllä. Niin, tuossa kiertokangat on siis täällä. Joo. Niin. No, kato otta. Ei mahan mitään. Ei mahan osaa läkelähne lähteä. Vittu saa. Niin, ne lähtee. Jolloin ne aina lähtee. Vittu tuo vuotta. Jostain. Voi hyvä. Niin tuosta öljyreistä saadaan. On kriittinen vaihe. Leka on taas niin, käessä. Mikä se semmonen remontti on, missä ei moskoa tarvita? Niin. Katoha. Tapahtuko ihme? Ei. Oho, nyt tapahtui ihme. Ei. Nyt se aukis. Ei aukis. Ei aukis. Räikkä antautu. Antautu, niin vittu antautu. Voi hyvä. Mitäs nyt tehdään, kun on räikkä? Ei varmaan mitään. Onpa muuten tiukassa tuo. On. Pitää sanoa. On kyllä. Katsottu. No, nyt tämä ei enää lähde irti. Tää on ihan paska. Tänne lähde irti. No nyt se. Otto tuo tavallinen. Jollei tekniikka pelaa, otetaan psykologi avuksi. Ei antau perke. Nyt antaa. No niin. Lopulta. Vittu, onpa tiukse. Ei, olis muuten parksitellä auki.
Eikö? Vähän veikko. Mutta nythän jos hajoisi tuo räikkämät. Räikkö, ainut räikkö. Ainut räikkö, voi voi poikia polosia. Voi voi. Nyt pitää ottaa nuo kympit tuosta auki. Kato. Perkele, teillä on tämmönen, kato. Katohan minkälainen siellä on. No jopas on. Ei kun on samanlainen, me ei katso, että se on erilainen. Nyt tuosta pitää törksillä päästä nuo irti. Joo. Törksit. Koneen remo. Takomannat. Nyt pitäisi sitten kohta ne männät vaihtamaan siihen. Takomannat ostettaan siihen. Onhan sulla nuo kaikki pultit nyt varmasti. On, ne on tallissa. On joo, ja järjestyksessä. On. Hyvä. Hyvässä järjestyksessä. Hyvä. Joo. No niin. Siitäpä sitä nytten tuota. Ei muuta kuin piästellä irti nuo veivit ja sitten voidaan koneistua tämä kampiakseli varmistaa, että se on niinku tasapainossa. Joo, se on varmaan aika oleellista tässä. On. Vaisetta tiivistettä autetta. Joo, sehän on siinä tallessa. Kaikki on vähän tallessa. Kannattaa laittaa tätä kutterin purroon ja se pehmentää tätä. Tämä on niinku pehmeä peti. Joo. Ei mene kiertää, niin, jos polokkia pujalle. Ja se hyvästi tuo kaiken paska innen. Niin, kyllä. Joo, näin me tehdään. Jep. Ja muuta kuin nuo seuraavaksi irti. Jes. Jollei tekniikka pelaa, otetaan psykologi avu. Siinäpä on pari. Hyvä. Ääni tuosta vielä luulua. Joo. Nyt pyöritellään vaan vähän, niin saadaan loputkin irti. Noniin.
Joo, siinä ne on nyt männät. Nää kun vaihdetaan, niin eiköhän se siitä. Onhan tuo vähän damaakkeen ottanut jostain. On siinä joku näköinen kiinileikkaus tapahtunut. On siinä tapahtunut jotakin. Vittu, se on tapahtunut tuo ydinräjähdys tuolla moottorissa. Niin näköjään. Mutta ei tässä nyt vielä, ei tässä uudet männät sinne ja onko sillä mitään damaakkeen sylinteriputkissa? Nämähän on vielä ihan hyvää. No, nämä on vielä ihan tuosta kunhan hitsottaa vähän lisseä tuota ja niin. Kyllä tästä vielä tullaan ihan hyvää. Kyllä. Sitten ja tuota... Vähän ajan päästä hörpöttelyä sinne. Kyllä. Sitten tuota... Voidaan melkein niin kuin sanoa, että tämä on niin kuin uusi moottori käytännössä. Niin. Täydellisesti kunnostettu. Kyllä, ja ammattitaidolla erityisesti. Mm. Ammattimaisen moottorikoneistamon nykyaikaiset tilat. Siitä kun vielä läjää laitetaan. Mistä on?